Tervetuloa kanavalle ja hienoa kun päätit likata videon auki. Tällä kertaa mä oon taas Salpalinjan kohteella Salpa-asemalla ja tossa 150 metriä mun selän taakse pitäisi löytyä korsu. Nythän me lähdetään yhdessä kattoon sitten, että millainen korsu sieltä löytyy. Ja tuossa matkalla kun tänne ajelin, niin oli 4-rivisiä panssarikiviä. Todella pitkä pätkä, että mä yritän käydä niitäkin kuvaamassa teille vähän tähän samalle videolle. Eiköhän lähetä korsulla. Tämmönen kapea polku tänne menee ja täällähän näkyy jo juoksuhautoja tai vallihautoja matkan varrella. Vielä ei itse korsusta näy jälkeekään, mutta toki nehän on aika hyvin peitettyjä. Täällä on jotkut rappuset. Onkohan siitä tullut aikaisemmin reitti tänne, kun näyttää aika vanhoilta rapuilta. Varmaankin niin, tuolla on noi rappuset. Ja tänne päin jatkuu meidän polku. Täällä on joku pitänyt vähän todennäköisesti laitonta nuotioa. Ei hyvä. Onneksi ei ole levinnyt mihinkään. Täältä rupeaa tulee jonkinnäköistä opastetta. Ja täällähän on hienosti vallihautaa näkyvissä. On se ollut aika kapeeta. Ei tossa ole kovin kauheasti tilaa. Aika kapeassa välissä on pitänyt liikkua. Ei siinä oikein niin kuin toista vastaan pääse ohittamaan. Täytynyt vetää vatsa sisään. Täällä on nämä laatikkokin. Täällä on jo paljon elämää nähnyt vieras kirja näimmä. Tossa on sitten pientä Salpalinja-kylttiä ja opastetta. Info löytyy siitä. Liikkuminen omalla vastuulla, putoamisvaara. No, mehän pyritään olemaan varovaisia. Tuo näkyy ainakin hirveästi metallilenkkejä sun muuta. Katsotaan mistä tästä päästään alas ja mistä se itse korsu löytyy. Vielä ei ole sitä varsinaisesti löytynyt. Se täytyy olla ton sisässä jotenkin tuolla. Mennäänpä tästä alaspäin. Vähän vaikea kulkusta maastoa on, mutta ei se haittaa. Katsotaan. Täältä löytyykin itse asiassa tähystysaukot. Täällä on tällainen. Elikkä tuossa täytyy se sisäänkäynti olla tuolla, missä näkyy se kapea vallihauta, niin jostakin sen puolelta. Ja tässä on toinen tähystysaukko. Tässä on ihan valulla tehty aikanaan tätä. Ei ole pelkästään kasattu muureja. Ja siinä on tuommoista, mitä on ollut sitten piikkilankaestettä. Sitä on näkyvissä siinä. Nyt koitetaanpa lähteä etsiä ovi, mistä päästäisiin tonne korsuun sisälle. Oven etsintä jatkuu, mutta kuvataan nyt tästä vähän tonne. On se ahasta. Jopa meikäläisen hartioilla joutuisi vähän vetämään vinottaa joissakin kohtiin. Mutta olisiko se ton päästä tuolta kulku nyt sit sinne korsun sisäpuolelle? Mistä me sinne päästään? Aha, tästähän meni just itse asiassa kohdalta tällaiset rapun tapaiset tänne. Seikkaillaan ensin tonne oikealle, mikä ei ole korsun suunta. Mutta että nähdään miten pitkälle tätä on tehty tähän meille nykyihmisille nähtäväksi. Tää on toki, ei ole se ihan alkuperäinen, kun tää on kyllästettyä puutavaraa ja muuta. Mutta tehty toki varmasti juuri samaan kohtaan ja samanlaiseksi kuin on ollut se alkuperäinen. Tonne menee tommonen pieni koppi. Palataan takaisin. Tää ei jatkunut tän pidemmälle. Katsotaan mitä täältä löydetään. Tässä joutuu kulkee kumarassa, kun noi poikkipuut on sen verran alhaalla, että tämmönen 185 senttinen kolistelis päätään aika mukavasti. Nyt me ollaan varmaan menossa sitä oviaukkoa kohden.
Joo, täältähän me päästään tonne sisälle. Nyt mä kaivan esiin toisen kuvauslaitteen ja kuvaan sillä täältä sisäpuolelta. Tai sitten en kuvaa, katsotaan. Voi olla, että tuolla on nimittäin aika paljon vettä ja sammakoitakin menee, mutta katsotaan saanko mä kuvattua tuohon yhtään mitään. Tehdään itse asiassa niin, että jatketaan kuvaamista tällä samalla vekottimella, ei pistetäkään vaihtoa, mutta laitetaan tuolta puhelimesta vähän valoa, että näkee, että paljonko tuolla oikeasti on tota vettä ja niin poispäin. Moi sammakko, en tuu hyppimään sun varpaille. Sä meitkin heti uimaan. Joo, tänne ei tarvi pyrkiä. Täällä on tämmönen penkki, mikä heiluu ja huojuu tossa noin. Sitä pitkin ei pysty kävelemään. Ja tuolla on tosiaan lattialla nyt 30 senttiä vettä. Mua ei huvita lähteä sinne kahlaamaan. Joten valitettavasti tätä korsua me ei nyt nähdä sisältäpäin, mutta nähtiinpä nämä hienot juoksuhaudat vai vallihaudat, mitä nämä nyt on nimeltään. Sä varmaan siellä toisella puolella ruutua tiedät sen paljon mua paremmin. Mutta tällaista täältä löytyy. Lähdetään takaisin täältä ylöspäin ja kuvaamaan vähän niitä nelirivisiä panssarikiviä. Kattelepahan nekin ja tutkitaan. Tästä nämä nyt näkyy kohta lähempää nämä neliriviset panssariesteet. On niissä ollut kyllä mieletön kasaaminen ja laittaminen silloin aikanaan, kun ei ole ollut nykypäivän laitteet käytössä. Näitä jatkuu tonne vaikka kuinka pitkälle. Nyt jokin molempiin suuntiin. Noin. Ja yritetään katsoa, jos päästään jostakin vähän nousee ylemmäksi katsomaan kamerakuvaa, niin näkyy paremmin sitten, että minkä näköistä se on vähän yläviistosta. Mutta niin kuin näette, nämä ei ole mitään ihan pieniä. Tässä on nyt 85 senttiä teille mittatikkuna. On tässä korkeutta kivissä. Ja on nimittäin ollut painoa valtavasti näissä lohkareissa, kun näitä on tähän laiteltu. Katsotaan. Mä en tiedä, onko tää edes luvallista täysin, että kiipee tänne päälle. Mutta niin me nyt tehdään. Mutta ei tää kivi onneksi meikäläisestä vaurioidu. Sinne ne jatkuu pitkälle. Toki vähän huonosti näkyy, kun kasvillisuus peittää. Ja samoin niitä jatkuu tonne suuntaan vaikka kuinka kauas. Ja näin oli melkein sinne korsulle asti, missä äsken käytiin. Tästä kohtaa on sinne kilometrimatkaa. Ja nämä alkoi jo tuolta huomattavasti aikaisemmin. Et en tiedä kuinka monta kilometriä pitkä tää kivilinja on tässä, mutta aika lailla pitkä. Tällainen historiapläjäytys tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja toivottavasti oot tykännyt kanavan muistakin videoista. Ja jos oot uusi katsoja tällä kanavalla, niin tutustupahan kanava Antiin ja pistä se tilaukseen, jos et ole vielä sitä tehnyt. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa ja se on morjes!